Noin, auringonlaskua ja iltaa. Nyt täytyy testata, kuinka lähtee Yamahan Grizzly käyntiin. Se on syksyllä ajettu tähän näin. Ja sitten ei ole käytetty sen jälkeen. Tiedä, onko edes akussa enää virtaa. Joku ihmetteli, että miksi ihmeessä sillä ei ole ajettu. No, ei ollut keliä eikä ole ollut oikein kiinnostustakaan. Tuolla on ryyppy. Ryyppy päälle, joo. Ja perkele, kun joutuu miettimään oikein vapaalla se on. Katsotaan, tuleeko. Muuten minkään valtakunnan virtaa tänne. Ei kun tulee. Perkele. Ei vaan syty tonne. Kai täällä tappokatkaisia jossa. Ei tässä ole tappokatkaisia. Ei oo. Koitetaan. Pensa haisee niin saatanasti. Taas vähän ryyppyä pois. Ei se taida nyt. Pistetään toi tuohon. Mä annan vähän kaasua sille. Ei, kyllä se. On tossa tappokatkaisiakin näköjään. Mutta että kyllä se niinku tuolla virta pois, tossa on päällä. Pensa haisee aika vahvasti. No, pysyhän nyt siinä. Olisikohan täällä mennä tästä pensaan varatankkiasentoon. Akku hyytyy. Ei se vaan näköjään lähde. Se on laitettava. Vissiin akku latautuu. Se ei täällä syty. Joo, nyt sippas. Ei se näköjään lähtenyt nyt. Elikkä se on vaan akku laitettava lataukseen. Virta pois tosta. Joo, tämmönen se on. Ei se. Vikaa ei ole, mutta että se vähän kyllä hankalasti pyörittää, että se ei ole ihan normaali ääneltänsä. Mutta se on pistettävä vaan. Jammu roikkaan, niin eiköhän se siitä lähde sitten latautumaan. Niin. Koitetaan seuraavalla kertaa, jos käynnistyy vaikka. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Moikka!